Jos ajatellaan tätä keskustan ja periferioiden suhdetta, niin ehdottomasti nykyisin tietysti ajatellaan sillä tavalla, että se ei ole vain niin, että jotkut ranskalaiset taiteilijat ovat vaikuttaneet siihen, mitä muualla on tehty, vaan että reuna-alueilla ja pienemmissä maissa ja pienemmissä kaupungeissa on syntynyt sellaista taidetta, joka on niin kuin lähtenyt omilla ehdoillaan ja joilla on sitten saattanut olla kiinnostusta ja vaikutusta muuallakin, että ehdottomasti näkisin, että Konrad Mägi lukeutuu tähän joukkoon. Esimene oluline isikunäitus toimus 2017-18 aastal Roomas Galleria Nazionale Arte Moderna muuseumis, seejärel Tallinnas Kumu kunstimuuseumis ja 2019 aastal Torinos Musee Realis. Ja nüüd Soomes Espoos Emma muuseumis kõigi aegade suurim Konrad Mägi isiknäitus. See on üks niisuguseid väga selliseid õnnelikke lugusid, et kus tõesti seda Eesti kunsti või Konrad Mäge ei ole eraldi ehk siia Soome pakutud või sellega ei ole tegelenud mingid diplomaatilised tellimused ei ole siin taga olnud, vaid et 2018, kui Eesti kunsti rahvusvaheliselt seoses Vabariigi 100. sünnipäevaga kõvasti tutvustati, et siis Kumus oli ka Konrad Mägi näitus, mis enne oli olnud Itaalias. Pilvi Kalhanen ise kirjutas meile. Ta käis vaatamas ju Kumu Konrad Mägi näitust. Ja pärast ta kirjutas ja ütles, et ta on väga huvitatud sellest, aga selle ettepaneku tegi tema. Ja. Näyttelyidea syntyi oikeastaan kahdella taholla. Toisaalta olen itse tutkijana kiinnostunut avantgardismin dynamiikasta ja näin Konrad Mägin tuotannossa jotain hyvin poikkeavaa ja siksi kiinnostuin henkilökohtaisella tasolla hänen tuotannostaan joitakin vuosia sitten. Mutta sitten taas museonjohtajana haluan luoda museomme linjaa, jossa näytetään ilmiöitä ja taiteilijoita ja luodaan uusia näkökulmia jo totuttuihin tulokulmiin, ja siksi me tarvitsemme sellaisia taiteilijoita ja ilmiöitä, jotka puhututtavat ja asettavat tavallaan ne totuudet, joiksi olemme niitä taidehistoriaa tottuneet ajattelemaan, niin uuteen valoon. Konrad Mäellähän oli sellaiset yhteydet Suomeen, että hän tuli vuonna 1906 Pietarista, jossa hän ollut Stiglitzin taidekoulun oppilaana, mutta sitten 1905 näiden levottomuuksien myötä hän oli osallistunut niihin ja hän ei enää saanut olla siellä. Ja sitten hän päätti, että hän haluaa mennä Ahvenanmaalle taiteilijaystäviensä kanssa, mutta he olivat siellä Ahvenanmaalla sitten sen kesään 1906 ja sen jälkeen teki mieli lähteä Pariisiin, mutta sitten siinä oli Nikola Drieg ja Alexander Tassa myöskin. He sitten kuitenkin jäivät Helsinkiin ja on sanottu, että he olivat Helsingissä Suomen taideyhdistyksen piirustuskoulussa oppilaana. Ja sen verran sitten tutkin noita dokumentteja, että löysin sen tiedon, että Mägi oli todellakin kirjoittautunut Suomen taideyhdistyksen taidekoulun Helsingissä, mutta ei kylläkään tietoa siitä ollut, että hän olisi ollut syksyllä 1906, mutta hän oli kirjoitettu sinne keväällä, kevätlukukaudeksi 1907, ja sitten kesällähän he lähtivätkin Pariisiin. Pohjoismaisen ja suomalaisen taiteen kontekstissa näin Konrad Mägin tuotannossa hyvin paljon jotakin samaa ja jotakin, joka ammentaa siitä, mutta toisaalta siinä on myös eroavaisuuksia. Esimerkiksi suomalaisessa modernismissa
häntä edeltäneet sukupolvet edustivat niin sanottua tunnelmamaalausta. Mutta mielestäni hän vie pohjoismaisen tunnelmamaalauksen, jossa vielä pitäydyttiin jossain määrin realistisessa kuvauksessa seuraavalle tasolle. Eli me voimme ehkä ajatella Konrad Mägiä myös eräänlaisena pohjoismaisena tunnelmamaalarina, mutta hän on jo seuraavan sukupolven edustaja ja siinä mielessä hyvinkin yksilöllinen edustaja, että emme löydä hänelle esikuvia oikeastaan pohjoismaisesta tuotannosta. Se on mielenkiintoista. Mägin teoksia ei varmaan oltu missään näyttelyissä nähty aikaisemmin kuin silloin 1929 ja vuonna 1921 kylläkin oli tarkoitus saada jo aikaiseksi Viron taiteen näyttely Helsingissä. Suomen taiteilijaseuran valtuuttamana kävi Heikki Tandefelt siellä. Ja silloin kun hän raportoi tästä käynnistään, niin hän kertoi, että todennäköisesti etevin virolainen kuvataiteilija tällä hetkellä on Konrad Mägi. Mutta tosiaan Suomessa saatiin sitten nähdä hänen teoksiaan näyttelyssä vasta 1929, mutta siinä näyttelyssä sitten jollain tapaa tuo mäen värimaailma koettiin kuitenkin Suomessa sellaiseksi, että sitä hiukan vierastettiin. Sanottiin jopa, että hänen ja joidenkin muiden virolaisten taiteilijoiden teoksissa, jotka oli opiskelleet Venäjällä, että siellä olisi tarttunut jotakin tällaista venäläistä värinäkemystä. Sillä viitattiin juuri tämmöisiin syvän sinisen tummin ja vihreisiin ja vaaleanpunaisen ja ehkä keltaisenkin yhdistelmiin, sellaisen punajuuren värisen ja syvän sinisen ja vihreän. Ja sitä pidettiin jotenkin niin kuin tällaisena venäläisenä värisoinnutteluna täällä Suomessa, vaikka sehän oli kyllä kuitenkin ihan esimerkiksi ranskalaiset kubistit ja Der Blaue Reiterin taiteilijat Saksassa sellaisia yhdistelmiä käyttivät, mutta Suomessa niitä ei vaan tunnettu. Konrad Mägi eittämättä oli hyvinkin tietoinen, kun hänen teoksiaan katsomme eurooppalaisen taiteen virtauksista, mutta hänhän ei suoranaisesti niitä lähtenyt kopioimaan, mikä on tietysti aivan mahtava asia. Eli hän loi niistä omanlaisensa synteesin, josta virolaiset tutkijat ja kirjoittajat ovatkin puhuneet, että hänellä toki taustana oli myöskin kansantaide ja tietyllä tavalla sitten ne oman kulttuurin lähtökohdat, niin näin ollen voimme laajentaa ajatustamme ja ymmärrystämme myös modernista taiteesta. Joo. Otetaan sittenkin vielä silleen, että laitetaan toi suuri teos tuohon seuraavaksi ja sitten toi ja sitten se muuriteos ihan tuonne laitimmaiseksi. Sitä täytyy ottaa vähän kauan, kun sitä tänne päin vielä sitä työtä, niin saadaan mahtumaan. Vähän tänne. Ehkä tota voi laittaa vielä vähän tuonne kulmaan päin enemmän, niin sitten. Kyllähän varmaan sillä tavalla on pohjoisen taiteen kontekstissa, että uskoisin, että varsinkin Edvard Munchin taide on kiinnostanut häntä hyvin paljon, mutta niin kuin laajemmin ajateltuna, koska häntä voi selkeästi pitää maisemamaalauksissa tämmöisenä symbolistisen maiseman ja ekspressionistisen maiseman molempien tekijänä, symbolistisen maiseman niin kuin siinä mielessä, että sellaiset tietynlaiset maisemakokemukset, joita sitten ilmaistaan kankaalla värinäkyynä, niin koetaan tälleen aika universaaleina, mutta sitten kuitenkin ekspressionistisena siinä mielessä, että reflektoidaan sitä omaa mielentilaa niillä maiseman värinäyillä. Ja ehkä juuri sitten esimerkiksi ne Venetsian maalaukset on enemmän sitten sellaisia ekspressionistisia, mutta se on hyvin tyypillistä myöskin pohjoismaiselle skandinaaviselle, että suomalaiselle maalaustaiteelle tuona aikana sellainen romanttinen pohjavire siinä. Se romantiikka näkyy niin kuin siinä symbolismissa ja ekspressionismissa maiseman kuvauksessa myöskin.
Mäkin kohdalla voisi puhua semmoisesta, mistä Suomen taiteessa on usein puhuttu symbolismissa. Puhuttiin ennemminkin aikaisemmin luonnon mystiikasta. Ja se on jotenkin aivan keskeinen myös Mäkin kohdalla. Eli hänelle luonto on se portti tavallaan, joka kulkee sitten sinne, jonka kautta pääsee näkymättömään todellisuuteen, siihen henkisempään todellisuuteen. Luontosuhde on ollut Pohjoismaissa hirveän vahva. Ihmiset ovat kiintyneet luontoon ja kokeneet luontoelämykset hyvin vahvana ja kokeneet olevansa osa luontoa. Ja siinä mielessä se, että monet pohjoismaiset taiteilijat ja myöskin balttilaiset taiteilijat ovat tehneet sellaista taidetta, joka heijastaa omia luontonäkymiä ja kuvastaa sitä kiintymystä luontoon, niin se on esimerkiksi viime vuosina herättänyt paljon kiinnostusta Ranskassa ja muuallakin Keski-Euroopassa, mistä oli tämä balttilainen symbolisminäyttely nyt muutama vuosi sitten hyvänä esimerkkinä. Että kyllä mä luulen, että se tietynlainen sidos luontoon on se tekijä, mikä erottaa tietyssä mielessä pohjoismaisen taiteen keski-eurooppalaisesta tai länsi-eurooppalaisesta taiteesta tietyllä niin kuin henkisellä tai aatteellisella tasolla. Ehkä myöskin se, että mä mietin Akseli Gallen-Kallelaa, jolla oli ajatuksena hyvin tämmöinen samantapainen, tämä peilaan Mäkin taidetta tähän Akseli Gallen-Kallelan taiteeseen, jossa Gallen-Kallelallakin oli ajatus siitä, että on olemassa tämmöinen salattu luonnon kieli, semmoinen koodi, jonka selvittämällä sä pääset kiinni henkisempiin totuuksiin. Niin mä näkisin, että Mäkillä on hyvin samantyyppinen niin kuin ajatusmaailma todennäköisesti siellä taustalta, joka kumpuaa sieltä esoteerisista liikkeistä, teosofiasta ja myöskin spiritualismista omalla tavallaan. Mutta ehdottomasti Steiner myöskin antroposofiassa ajatteli näin, että kun sä pääset kiinni siihen luonnon niin kuin ytimeen, niin sitä kautta sitten avautuu myöskin se henkinen todellisuus ja henkiset totuudet. Mielestäni sellainen vahva värinäkemys ja myöskin semmoinen suggestiivinen voima, mikä on ei pelkästään noilla ekspressiivisillä tai ekspressionistisilla myöhäiskauden maisemilla tai niillä Norjassa 1980 tehdyillä maisemilla, vaan myöskin niillä, jotka on vähän enemmän sellaisia pointillistisia tai semmoisia täplämaalaustekniikalla toteutettuja, että niissä on myöskin hyvin syvä sellainen kompositiosta ja väriyhdistelmästä tuleva suggestiivinen voima, joka niistä niin kuin puhuttelee. Et se on varmasti se sellainen intensiivinen väritaju ja myöskin se, että se edellyttää myöskin sellaista komposition tajua, on se, mikä tekee hänestä hyvin kiinnostavan taiteilijan ja hyvin niin kuin kansainvälisestikin kiinnostavan taiteilijan. Se, että ne on myös niin voimakkaita, niin kertakaikkisen jotenkin eläviä ja värähteleviä nämä Mägin värit, niin mä luulen, että sillä on merkitystä myös tai yhteys tämmöiseen elämänvoiman ajatukseen, joka niissä on. Eli luonto on elävä ja henkinen kaikkineen, jos sitä osaa oikealla tavalla katsoa. Mägin kohdalla on kirjoitettu siitä, miten hän oli spiritualistisissa istunnoissa mukana, miten Steinerin teosofia tai antroposofia vaikutti häneen. Näissähän on just se, että pyritään tavallaan sen näkymättömän todellisuuden puoleen, jollain tavalla kuvataan sitä henkisempää todellisuutta. Ja tuolla kun katsoo hänen niin kuin maisemamaalauksiaan, niin siitä tulee mieleen semmoinen, että kyse on jonkinlaisesta niin kuin kielestä, koodista, jota hän jatkuvasti koettaa eri tavoin lähestyä. Et mä näkisin jopa, että ne niin kuin tyylien muutokset, mitkä siellä tapahtuu, ne liittyy siihen, että ne etsii tapaa, miten hän pystyisi eri tavalla kuvata sitä näkymätöntä todellisuutta, joka siellä on. Et se lähtee sieltä Norjasta semmoisina kiinnostavina, ikään kuin miten Part Pusavo tässä artikkelissa, joka on kirjassa, että mennään niin kuin
kohti tämmöistä niin kuin mikroekologioita. Kuvataan näkymätöntä todellisuutta, joka oli mäkin aikalaisille ikään kuin uusi tämmöinen tieteellinen innovaatio, että voitiin katsoa sitä näkymätöntä mikrokosmisen pientä. Ja hän on käyttänyt ikään kuin jonkunlaisena niin kuin välineenä sitä siihen, että kuljetaan kohti näkymätöntä todellisuutta. Ja se muuntuu sitten myöhemmissä teoksissa. Mä näkisin näin, että sieltä edelleen on sellainen samantyyppinen niin kuin kieli, jota haetaan. Jonkinlainen niin kuin luonnon kieli. Aikaisemminhan puhuttiin siitä symbolismissa, miten niin kuin luonto puhuu salattua kieltään. Viitattiin Baudelaireen esimerkiksi. Mutta teosofit toi siihen myöskin semmoisen ajatuksen, että tämä kieli, mikä luonnossa on, niin se voi olla hyvin tämmöinen luonnontieteellinen. Siellä on tästä luonnon lait. Ja aivan kun mäkin teoksista voisi hirveästi löytää semmoisia niin kuin kohtia, missä hän etsii tämmöistä kieltä. Vesi saa omanlaisensa siveltimen vedot. Ja maan ne kaikki muodot saa erilaiset siveltimen vedot. Että se tavallaan niin kuin haetaan tämmöistä erilaista ilmaisukieltä, joka kuitenkin aina jotenkin niin kuin kertoo siitä, että se luonto on kauttaaltaan elävä, jotenkin hyvin elinvoimainen ja salaisuuksia ja totuutta myös täynnä. Minun mielestäni Konrad Mägin tuotanto, kun siihen tutustuin, ansaitsee kansainvälisen tunnettuuden yhä laajemmin ja myös Emma-taidemuseon linjan mukaisesti juuri tämän kaltaisen taiteilijan esittäminen on siksi äärimmäisen kiinnostavaa.